Mutta olen nyt matkassa työpaikalle ja olen ehkä lähellä. Toivottavasti. Mutta se vie tuossa minuutin päästä ehkä pari minuuttia kävellä, että on video jossa. Tässä on outfit of the day. Etin mun työpaikkani ja sit katsotaan miten se menee. On nyt mun kyytiä mun työpaikalle. Allekirjoitin kaiken ja nyt mä otan kyytiä sinne. Tuossahan tuleekin. Mikä mua niinku oikeesti siis lämmin syödä on se, että ne nunnat siellä, niin ne on siis kuten se rakennus on aikaisemmin niinku nunnasairaala. Eli siis siellä niinku nunnia hoitajana. Ja sitten se muutettiin niinku pallotaloksi. Ja ne nunnat, jotka oli aikaisemmin siellä töissä, niin kato kun ne on niin vanhoja, niin sitten ne vähän joku jäi sinne, koska se on niillä tapa olla siellä. Ne vaan jäi sinne, ne asuu siellä. Se vaan pyörii siellä ja ne ottaa yhden pystyyn ja käy apteekissa. No niin sulosin ne nunnat, kun ne kaikki vaan hymyillään mulla, kun mä käyn ohi. Mä oon vielä tämmösen joku yhteishuojan mukaan vielä. Myös vertikaali. Otat koko ajan tähän nämä vahistaa, aina kun läppis tulee tänne. Tehdään pikku käppiksi sitä. Vähän haluaisin planata, että mitä mä haluan tehdä tänään. Mä ajattelin, että mä voisin mennä ostaa itselleni flip-flopit, koska nähtävästi mä kävellään täällä kengätilassa. Ja mulla ei mitään kotisannella, että mä oon ostaa sellaiset flip-flopit itselleni, mitä mä saisin silleen helposti jalkaa. Siis kun mä olin kaupassa äsken, niin kaikki ohittelee siellä. Siis sä oot kassajonossa, sillä että kassaa teetkö tässä. Ja sit se kassa, se niinku kori siinä kädessä. Ja sit ihmiset vaan kävelee ohi, koska heillä on vaan yksi asia. Siis mun ohi meni 4 ihmistä tänään kaupassa. Olivat joo, tosi kiva. Tosi kiva. Anteeksi. Älä sit mä jos pyytää anteeksi. Absolutely disgusting, by the way. Mulla on semmonen ekat flip-flopit. Oh my god, what is that? Musta mietitään kyllä matkaa. Just ostin itselleni flip-flopit ja nyt mä oon matkalla mun musapysikille, koska mä haluan katsoa Slieman kissapuiston. So, that is our next stop. Mä oon nyt odottanut bussia, siis taas puoli tuntia, niin se ei vaan tuu. Ja mä oon oikeesti siis yrittänyt 3 bussia. Mikään niistä ei tuu. Et se ei oo vain 1 bussi, se on kaikki 3, jotka ei tuu. Oikeesti vittu mä en jaksa, mä haluun kotiin, mä haluun kebabia, mä haluun kaljaa kebabia, mä haluun himaan syömään sitä kaljaa kebabia. Ei, mä oon täällä. Samalla bussipysäkillä minä eilenkin olin. Why do you want to go home, Jane? Are you on drugs? Are you fucking on drugs? Why do I want to go home? Olen saapunut nyt kotiin, vihdoin ja viimein. Mua ottaa tuolla keittiössä kebabia, kaljaa. Ja mä ottaa. Mä en syömä nyt sen. Väsyttää ihan helvetisti. Se ei tullut. Mun mielestä oikeesti varmaan 10 bussia ei tullut. Mä otin ehkä oikeesti tunnin siellä. Sitten siihen tuli 1 bussi ja mä vein suoraan sit siihen ja se oli ihan täynnä. Pieni. Tässä on muuten flip. Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! Homma nyt sellaisetkin. Mutta joo. Mäpä nyt syömään. 6.5 hours later.
hyvää yötä. Ja huomenna on taas uusi päivä ja uusi työpäivä. Huomenta kello on 5 aamulla, tällaista on 6. Ja olen nukkunut aivan liian vähän. Mutta get ready with me töihin tänään. Brother, Okay. Trust the process. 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 Oh, thank God. move, bitch! Move, bitch! Mä oon nyt tässä Apsella mun mummolaan ja täällä on kissa ja koiria, siis ne nunnat omistaa niitä. Loppunut mun työpäivä maatolla tänään ja mä näkään kissan ja haavanhoitoa ja meillä oikeastaan kuoli yksi ja tuli uusi. Paljon tapahtunut tänään. Menen takas kotiin ja menen Halloween kauppaan, koska mä ostan itselleni Halloween asun. Koska huomenna lähden Halloween bileisiin St. Juliansiin. Mä oon nyt menossa, mä just äsken söin ja ostin kissankorvat tuosta lähemmästä kauppakeskuksesta. Ja mä yritän löytää sieltä tästä hypyhaametta, mutta mä en löytänyt mitään. Niin nyt mä lähden toisen kaupunkiin stadivarauksen etsiä itselleni hammetta. Mä oikeastaan löysin netistä jo, jos mä tykkään. Niin mä taisin, se löytyy sieltä myös. Mutta tää on tämmönen niinku last minute Halloween-asus, koska mä taisin, että mä menen tänään. Että mä lähden huomenna. Tänään taisin, että mä lähden huomenna Halloween-bileisiin. Can you say magnetic? Me ollaan nyt last minute leopardi. A few moments later. Miau. Miau. Her arms were cut off. Her legs were cut off. Her ears were cut off. Her tongue was cut off. 4% alkoa. Tämmönen nopeasti käyn kaupassa. Sitten lähden suoraan himaan. Mä ajattelin nostaa jotain juomista ja sirppiä. Mä pääsin takaisin mun asunnolle ja mä nopea kävin suihkussa, kun oli ihan tosi rapsakka olo. Siis tosi semmonen hikinen ja nihkeä olo. Mä olen nyt täällä mun tietokoneen äärellä mun bananisukissa ja mun kämpiksellä on tyttöystävä tuolla, niin mä en nyt mennä sinne häiritsemään. Niin mä ootan, että lähtee pois tuolta, että mä menen itse tekemään iltakalaa. Huomenta, kello on vähän yli 5 ja mä oon nyt lähdössä töihin. Mä oon ihan vitun kiireessä, mä myöhästyin, puin ja söin saman aikaan. Me pretend I care. Okay, I'm done. Päätin valita unen kaiken muun sijasta, mutta nyt ollaan taas matkalla töihin. Tää on kymmentä vielä. Että... A few minutes later. In fact, en oo päässyt mistään, mä katson väärän bussin. Joo, mulla ei mitään täällä. Yeah.
ollenkaan valmistautunut. Siis en yhtäkään klippiä. Mulla on vaan kuva, millä mä näytin juhteen saukkosi. Että se voi vaan niinku kuvastaa tälle noin, kuinka helvetin kaattunut halveen oli. Näytin Kämpiksen kanssa siis Marko Polossa ja sitten DV:ssä, Nashvillessä. Ja oli ihan siis järkyttävän kaauttelu. Kaikki meni hyvin, kunnes me saatiin löytää, kunnes me löydettiin 25 shottia kylkellä. Sitten Salamakelko niin himmetin nopeasti sen jälkeen. Mä olin ihan jurissa, se oli vaan... Mun tarkoitus oli se, että mä join 2 juomamme himaa, eikä se löydän 13 shottia. Katsottiin käsistä ja lähmittiin ja se oli vaan tosi outoa. Kämpissä se oli social butterfly, niin se vittu poikkas kaikkea ja sitten mä vaan sen vieressä sillä. Taivas. Että hän on sellainen viisainen ihminen suomalaisena en raakana. They keep declining our orders. Bitch ass. Yeah. Eilen menin baarireissu. Meni yllättävän hyvin, vaikka oli kyllä pieni mutkio matkassa. Ja en oo kauhean krapulassa. Meni kyllä ihan vähän överiksi eilen, mutta kaikki on ok. Mä lähden kauppakeskukseen. Kavaa tuhlaa aikaa, kun mä oon vähän huonovointinen. Niin et jos jotain, niin mä rasita itteni liikaa. Voin sitä hakea kotiin. Tässä on päivän outfit. Sitten tapasin eilen baarireissuun siis suomalaisen tytön, joka asuu täällä kokoaikaisesti. Et nyt mulla on suomalaisia kavereita täällä. Onneksi. Tässä on päivän outfit. Ja ja mä yritän lähteä semmoinen kutaveri. Mä en ihan varma missä on. Vittu, sinä oot läski. Sulla on kyllä ruokamaistro. Jos mä käyn 2 kaljaa naamari, niin sitä pitää olla koppa tolkulla lisää ennen kuin siitä tulee siinä ruotsalaisessa kaupassa. Ja mä ostin lakritsepastilleja, bilareita ja dumlee. Ja mä tapasin mun ekan mafian. Kyllä. Ja toisen suomalaisen muijan. Happy about that, että löysin suomalaisen uudelleen. Mutta joo. Nyt mä löysin ihmisen lonkeroon ja mä menen juomaan sen. Siis mä oikeesti, tää on se realiteetti, kun sä asut 2 miehen kanssa. Joka kerta kun näen mun toista kämpistä, niin joka ikinen kerta se on silleen koska mua on yskää. Ei se sano, että mä oon vanha, koska mulla on yskä. Joka kerta, siis joka kerta. Kun mä käyn vittu. Vittu on mennyt eka viikko Maltalla. Ja mä itse haluaisin tehdä tämmösen pienen koosteen tästä mun viikosta, mitä mä oon ollut täällä. Mä tosiaan tulin Maltalle tiistaina ja keskiviikkona on vasta mun eka työvuoro. Niin tiistaina mä niin vietin päivän ihan silleen, että mä kävin Valetassa. Ja mä oon vaan silleen, että mä en yhtään vittu tiedä mitä mä teen. Mä lähden Valettaa. Se on lähellä, se ei kaukana, sinne on helppo mennä. Se on the place here. Tai mä luulin, ei oo. Mutta joo, kävin Valetassa, näin sen ja sitten vähän aivan sellainen, että joo, että niin sen ajatuksen kanssa oleminen, että mä oon nyt vittu täällä kuukauden. Ja ekat 2 päivää oli siis ihan vittun kamalaa olla täällä. Siis se fakta oikeesti, siis kun mä astuin tähän huoneeseen sisään, sillä että tää on oikeesti 2 x 3 metriä tää huone.
Se, että mä asun tässä pienessä tulitikuasiassa yksin, vieressä maassa, toisella puolella Eurooppaa, ilman kavereita, ilman perheitä, 2 tuntemattoman miehen kanssa. No. Ja muuta herätä 5 töihin joka ikinen aamu. Mä itkin aatokselle. Ekat 3 päivää, että mä oon vittu himaa täältä. Vauun kotiin. Siis mä olin tosi yksinäinen, mä olin tosi hukassa kaiken kanssa. Ja mä olin ihan silleen, että vittua. Mut sit kun mentiin kämpiksen kanssa PP:hen, niin sit se vähän oli silleen, että okei, no tää ei olekaan niin kamalaa olla täällä. Että niin kun, et mulla oli kerrankin silleen kivaa, koska mä löysin kavereita, mulla on kavereita nykyään. Niin sit se on vähän silleen, että joo, että ehkä elämä ei olekaan niin perseestä enää täällä. Mut sitten tuli torakat. Täällä on torakoita. Täällä on ihan vitusti torakoita. Siis ihan helvetisti torakoita. Onneksi ei mun huoneessa ole torakoita, mutta mun huoneessa on hometta. Et niinku mä en tiedä kumpi on. No okei, torakat on pahempi. Mä olen liian homeella. Mutta torakat on se, mihin mä en koskaan totu. Mä oon siis herättänyt mun kämppiksen keskellä yötä silleen, että voitko tuoda tappaa torakat mun vessasta, mä en usko olla siellä tyylillä. Mutta eka viikko meni hyvin. Odotan innolla toista viikkoa. En tuu kuvaa enää tästä videoa toisella viikolla. En helvetissä. Mutta ehkä tää alkaa pikkuhiljaa järjestyä silleen kasaan. Toivottavasti. Mut joo. Kiitos kun katsoitte. Tähän sitten ensi videossa, missä mun eteläamerikkalaiset kämpikset maistelee suomalaisia herkkuja.